Ja koska meillä on vain vähän aikaa, niin säästämme kokonaan nämä muodolliset esittelyt. Mainitsen vain lyhyesti nimen. Jokaisella paneelin osanottajalla on mahdollisuus käyttää 5 minuutin avauspuheenvuoro ja sen jälkeen lyhyesti kommentoida toistensa puheenvuoroja, minkä jälkeen toivottavasti viimeinkin voimme antaa puheenvuoron myös sinne yleisölle. Ensimmäisenä suurlähettiläs Pekka Huhtaniemi, joka tulee suoraan maailman raha- ja finanssielämän keskuksesta Lontoosta. Joo, kiitos. Kiitos kutsusta. Taustastani vaan se, että mun omat sukujuuret on Hämeessä, äidin puolelta Kymenlaaksossa, isän puolelta Pohjanmaalla, vaimon puolelta Peräpohjolassa. Suomalainen koti on aina yhteinen koti ollut Helsingissä tai Espoossa. Eli ei mitään erityisiä syitä olla tällainen Savo-fani, mutta jostain syystä, tai kerron kohta, olemme kuitenkin noin 20 vuoden ajan säännöllisesti täällä kesälomia viettäneet ja viimeisen 12 vuoden ajan aina 2 viikon jaksoissa. Eli mikä meitä tänne on nimenomaan vetänyt, se on ehkä selittää myös sitä, mikä ulkomaalaisia voisi kiinnostaa ja kiinnostaa nimenomaan Saimaan alueessa ja Savonlinnassa. Eli täällä on tiettyjä uniikkeja, ainutlaatuisia ominaisuuksia, joita ei muualta Suomesta löydy, ja niitä on tässä päivän mittaan jo käyty hienosti läpi. Eli täältä löytyy ainekset hyvin monipuoliselle lomavietolle, ehkä monipuolisemmalle kuin missään muualla Suomessa. Mutta ajatellen nyt Saimaan alueen kehittämistä eteenpäin ja nimenomaan ulkomaisten investoijien, ulkomaisten matkailijoiden saamista tänne, niin tätä ehkä jollain tavalla voisi yrittää kysynnän ja tarjonnan tekijöiden kautta hahmottaa. Eli onko kysyntää tämän tyyppiselle alueelle ja tarjonnalle, mitä Saimaa ja Savonlinna edustavat maailmalla? Mun vastaukseni on, että on. Maailmalla on paljon rahaa, paljon ihmisiä, jotka kaipaa juuri sen tyyppisiä kohteita, joita Saimaa ja Savonlinna pystyy tarjoamaan. Ihmisten vapaa-aika on lisääntymään päin jatkuvasti. On tulossa uusia kansallisuuksia, uusia ihmisryhmiä, jotka haluaa liikkua, hakevat matkailukohteita, jotka on nimenomaan turvallisia. On niin paljon uutisia tällä hetkellä liikkeellä siitä, miten vaarallista voi olla liikkua jossain muissa maissa. Ja hakevat aktiivisia asioita, joita sitten sen matkan aikana ja loman aikana voi tehdä, jolloin voi harrastaa aktiivista elämyksiä tuottavaa vapaa-ajan viettoa, niin kuin tässä Sissinkin esityksessä tuotiin esille nimenomaan ruokapuolen näkökulmasta. Eli kysyntää on, no sitten on tämä tarjontapuoli, ja siinä mun mielestä Savonlinnan Saimaan asiat on periaatteessa kunnossa, brändi on hyvä. Täällä on ymmärretty, että se lähtökohta pitää olla luonto, kulttuuri ja sitten tarvitaan tietysti access eli saavutettavuus ja kunnolliset laadukkaat palvelut. Ja näiden varassa, kun nyt pidetään huolta siitä, että esimerkiksi kulttuurin puolella palvelut säilyy yhtä korkeatasoisena kuin tähän asti ja oopperajuhlien johtajan puheenvuoro oli hyvin rohkaiseva, kun huolehditaan tästä logistiikkapuolesta eli että tänne pääsee vaivattomasti, lentoasema säilyy ja junayhteydet, maantieyhteydet pysyvät tai jopa voivat parantua, niin tämänkin näin niin kuin positiiviseksi. Venäjä ilman muuta keskeinen partneri, mahdollisuus. Nyt on vaikeita aikoja tällä hetkellä, mutta uskon, että jatkossa taas koittaa helpommat ajat, mutta älköön unohdettako tätä Itämeren piiriä, Itämeren Pohjanmeren piiriä, missä on 250 miljoonaa erittäin ostovoimasta kuluttajaa, jotka ovat myös varmasti kiinnostuneet sen tapaisista asioista, joita Saimaa ja Savonlinna pystyy tarjoamaan. Avainkysymys täällä varmaan on tämä sesongin lyhyys, sesongin pidentäminen, millä keksitään täällä tarjottavaa yli tämän oopperajuhlakauden, joka nyt kuitenkin on vain 4-5 viikkoa. Ja tässä mun mielestä tämä Bornholmin esimerkki ja siitä, miten tämä ruokaturismi voidaan tehdä sesonkia pidentäväksi, niin se oli hyvin mielenkiintoinen ja kolahduttava. Kiitos. Kiitoksia.
Tämän paneelin aihehan on Saimaa kansainvälisenä sijoituskohteena. Kehitysjohtaja Marita Koskinen, miltä tämä meidän teemamme näyttää SOK:n Venäjän toimintojen näkökulmasta? Joo, hyvää päivää kaikille ja kiitos kutsusta tosiaan. Ja mä oon aikanani viettänyt 5 vuotta tällä saarella tuossa Vuorilinnassa kääntäjän koulutuslaitoksella. Ja tämän salmen yli menee varmaan yksi maailman kylmimmistä silloista, jota olen kävellyt ainoastaan talvikuukausina. Nyt on toista kertaa elämässäni täällä kesällä. Vietin nyt Ruokolahdessa ja ajettiin venäläisen mieheni kanssa tuolta niin kuin Puumalan sulkavan kautta tänne. Hän oli elämänsä ensimmäistä kertaa lossissa. Se oli meille yllätys, että sieltä ei tullutkaan ihan siltä, että se oli lossi. Hyvin sujuu, ei upottu, vähän jännitti. Ja olen itse niin kuin muuttanut Pietariin vuonna 1987 ja mun koko työura on kulunut siellä. Eli jos nyt puhutaan siitä, että on kriisejä ja muuta, niin tämä ei ole ensimmäinen eikä varmaan viimeinen. No mun työura nyt ei enää hirveän monta kymmentä vuotta kestää, varmaan niillekin kriiseille tulee loppu jossain vaiheessa, mutta sanotaanko, että jos puhutaan Saimaasta niin kuin venäläisen näkökulmasta, niin vedet on todella puhtaita, kala saatiin. Kuha ei syö, koska oli liian kuuma. Siitä tuli miinuspisteitä, mutta haukia tuli. Vettä voi juoda suoraan hanasta. Ilma on aivan taivaallisen puhdasta ja on ihan niin kuin järjettömän kaunista. Siis se on asia, jota suurkaupungissa elänyt ihminen, niin kuin minäkin, osaa arvostaa ihan eri tavalla tullessaan takaisin. Eli kyllä niin kuin turismissa on mahdollisuutta, mutta mä sanoisin, että talvella tämä on kyllä vähän vaikea myytävä. Mun henkilökohtaisen kokemuksen perusteella, vaikka olisi kuin hyvää ruokaa, niin ehkä ei ole ensimmäisenä mun listalla sitten kuitenkaan. Kiitoksia. Missä määrin Saimaa on kiinnostava sijoituskohteena venäläisille ystävillemme? Toimitusjohtaja Mirja Tiri, suomalais-venäläinen kauppakamari, ole hyvä. No, tässä päivän mittaan ollaan jo kuultu ja nähty lukuja siitä, miten kiinnostava koko Kaakkois-Suomi ja erityisesti Saimaan ympäristö on venäläisille kiinteistösijoittajille. Sijoittavat he sitten vapaa-ajan asuntoihin, omakotitaloihin tai peräti tuotantoon, niin kuin Lappeenrannassa on tehty. Eli kiinnostusta on ja se tulee myöskin olemaan jatkossa. Tässä on koko ajan nyt muutaman päivän ajan puhuttu tästä kriisistä, Suomen ja Venäjän välisen kaupan kriisistä ja Ukrainan sanktioiden aiheuttamista vaikeuksista. Minusta tässä nyt ei kauheasti enää ole uutta sanottavaa. Mielelläni keskittyisin siihen, niihin mahdollisuuksiin, joita joka tapauksessa on näissäkin vaikeissa olosuhteissa. Me tiedämme, että Pietarista käy hyvin paljon matkailijoita, ostosmatkailijoita, vapaa-ajan matkailijoita Kaakkois-Suomessa, Saimaalla, Savonlinnassa. Tulevat tänne puhtaan luonnon, puhtaan veden, vapaa-ajan mahdollisuuksien perässä. Mutta Pietari ei ole koko Venäjä. Minä itse olen hyvin paljon Moskovassa ja keskustelen moskovalaisten yritysten kanssa Suomesta ja heidän kiinnostuksestaan Suomeen. Ja Moskovassa ollaan hyvin, hyvin kiinnostuneita siitä, mitä Suomi voi tarjota heille ympäri vuoden. Tarvitaan vain luovuutta ja ratkaisuja, tarvitaan ehkä jokin Dream Companyn apua siihen, minkälaisia palveluita täällä tarjotaan. Onko se sitten mielenterveyspalveluita vai hoivapalveluita, erämatkailua vai mitä se on. Eli tässä ei ole mitään muuta kuin mielikuvitusrajana, mitä voidaan tarjota. Venäjällä on 144 miljoonaa asukasta, joista aivan varmasti riittää myöskin vastaisuudessa Suomeen tulijoita ja investoijia myöskin tänne Saimaan ympäristöön. Kiitos. Kiitoksia. Ymmärsin aikaisemmasta keskustelusta tuolla lounastauolla, että Pentti Mäkisellä on edessään, ensinnäkin takanaan, erittäin monipuolinen ura erilaisissa tehtävissä, nyt viimeksi PK-johtajana Elinkeinoelämän keskusliitossa, mutta tulevaisuudessa hyvin tärkeä rooli odottamassa myös tällä alueella, joten sinun, jos kenen, pitäisi osata vastata kysymykseen, mikä on Saimaan ylivoimainen valtti kansainvälisenä sijoituskohteena? No, eipä ollut pieni haaste.
Mutta mennään tuohon historiaan vielä sen verran, että tällä hetkellä on myöskin tällaisessa, kun suomalaisessa kauppakamarissa, missä Mirja on töissä, niin suomalaisen kauppakamari East Office ja EK laittavat viime vuonna hynttyyt yhteen, perustettiin tämmöinen Business Team for Russia. Ja sen yhtenä keskeisenä alueena on ollut miettiä, mitä voidaan tehdä PK-yritysten puolesta molemmin puolin rajaa. Ja kun tänään on monta kertaa sanottu, että tässä kriisitilanteessa pitäisi sitten business as usual, niin vähän negatiivisesti voi sanoa, että meillä on niin kuin problems as usual edelleenkin. Eli ne kaikki ongelmat, mitkä liittyy tähän Suomen ja Venäjän väliin sen niin kuin yritystoimintaan, niin ne, mitkä nimenomaan on PK-yrityksiä koskettaneet, ovat edelleenkin olemassa. Lainsäädäntöön liittyvät, rajanylitykseen liittyvät, rahoitukseen liittyvät, ajan tasolla olevaan tietoon. Ja sanoisin, että tässäkin tilanteessa, kun eletään tämmöisessä kriisitilanteessa, niin entistä suurempi merkitys on sillä, että olemme ajan tasalla, saamme tietoa. Ja kun pienillä yrityksillä on pienemmät resurssit hankkia sitä tietoa, pitää olla sitten kanavat, jota kautta sitten saadaan mahdollisimman relevanttia ajan tasolla olevaa tietoa, että näitä tarpeettomia pelkoja ei olisi. No sitten tämä toinen kysymys, mikä yritin vähän lykätä pitemmälle, eli mitä täällä pitäisi tehdä. Ja tietenkin voi sanoa, että kun 1.9. vasta aloitan, niin silloin vastaan tähän kysymykseen. Mutta sanoisin, että meillä on Suomessa niin kuin aikamoinen ongelma, ja nyt lähdetään kuitenkin katsomaan Suomesta. En mä näe, että kun tilastoja katselee, että tässä maakunnassa olisi niin kuin kovin paljon eroa siihen, mitä Suomessa keskimäärin on. Tuo Pekka tuntee tämän startup-kulttuuri hyvin, mutta olen siinä mielessä vähän varovainen, että en usko, että se ihan ratkaisee Suomen ongelmia lyhyellä tähtäimellä, vaan tarvitaan huolta siitä, mitä nykyiset yritykset tekevät. Ja siinä mielessä mun mielestä yksi haaste on se, että kun me ollaan EK-jäsenyrityksiltä kysytty, että mikä on tilanne, niin joka kymmenes yritys on ihan viimeisenkin kyselyn mukaan ilmoittanut, että miettivät nykyisen toimintansa siirtämistä Suomesta pois. Eli se, että kun mietitään investointeja tänne, niin meidän pitäisi ennen kaikkea nyt pysäyttää se, mitä me pelkäämme, että nykyisistäkin aika merkittävä osa koko Suomessa ja varmaan tälläkin alueella miettii tulevaisuutta. Ja tuossa aamulla Pekka Viljakainen hyvin kuvasi sitä kilpailukykyä. Että täällä täytyy olla kilpailukykyinen toimintaympäristö, jotta yritykset täällä sitten pysyvät ja ennen kaikkea investoivat ja työllistävät. Ja tässä tilanteessa me ollaan tällä hetkellä aikamoisessa ongelmissa Suomessa. Ihan tuoreimpien tietojen mukaan näyttää siltä, että työllistävien yritysten määrä on lähtenyt jopa laskuun. Ja nimenomaan kun suuret yritykset ovat siirtäneet investointeja rajojen ulkopuolelle, nyt myöskin näyttää pieniltä yrityksiltä pikkasen tätä uskoa tulevaisuuteen uupuvan. Eli kyllä meidän täytyisi ensin huolehtia siitä, että koko maassa olisi yrittäjyydelle kannustava ympäristö, joka sitten houkuttelisi yrityksiä jatkamaan. Meillä tulee sukupolvenvaihdoksia paljon eteen. Niitä ei löydy välttämättä omasta perheestä, omasta piiristä. Täytyy huolehtia siitä, että meillä on nuoria, innokkaita yrittäjiä täällä ja joka puolella Suomessa, jotka haluavat jatkaa yrittäjyyttä. Eli nämä perusongelmat täytyy hoitaa kuntoon. Ja tietenkin tässä maakunnassa on monia haasteita, jotka liittyy täällä nimenomaan väestörakenteeseen. Eli näihin kysymyksiin pitää erityisesti kiinnittää huomiota. Mitään nopea ratkaisu ei varmasti ole, mutta yrittäjyyteen kannustaminen ja nuorten saattaminen sitten kiinnostumaan yrittäjyydestä. Meillähän on Suomessa semmoinen paradoksi, että meillä on aika yrittäjämyönteinen ilmapiiri, mutta siihen omatoimisuuteen ja omaan uraan se ei kovin usein valitettavasti käänny. Eli kyllä tätä täytyy katsoa koko Suomen kannalta ja katsoa, mitä me täällä voidaan erityisesti tehdä. Kiitoksia. Pekka Viljakainen, sinä olet Venäjällä verkostoitunut ehkä korkeammalle kuin yksikään toinen yksittäinen suomalainen, koska sinä seurustelet jatkuvasti siis Venäjän hallituksen ja hallituksen korkeimman johdon kanssa sen neuvonantajana. Mitä pitäisi tehdä, jotta tämä sinun verkostosi Venäjällä saataisiin vakuuttumaan siitä, että tänne Saimaan alueelle nimenomaan kannattaa sijoittaa? Joo. Siis ensinnäkin hyvät ystävät, mä haluaisin
ennen kuin vastaan tähän kysymykseen, niin haluan sanoa tästä startup-asiasta sellaisena, että mä olen täysin samaa mieltä, että startupit, uudet yritykset, ei tule lyhyellä tähtäimellä esimerkiksi työllisyystilannetta Suomessa ratkaisevaa tai sen parantamista. Sen sijaan, mikä startupeissa on olennaista, on se, että useimmissa tapauksissa niiden vaikutus elinkeinoille ja taloudelle on se, että ne luovat sellaisia uusia asioita ja sitten integroituvat osaksi Metsoja ja Nokioita ja näin poispäin. Ne luovat nopeammin kuin isot jättiläiset pystyy luomaan uusia asioita ja luovat sitä kautta kilpailukykyä. Siksi tämä startup-asia on niin fundamentaali, vielä tärkeämpi kuin se suora työllistävä lyhyen tähtäimen vaikutus. No, mitä sitten tulee Venäjän federaatioon, niin kyllä siis tosiasia on mun mielestä se, että, ja mä katson sitä myös niin kuin sijoittajana, sanoin aamulla, että vaikka en niin kuin näytä enkeliltä, niin on niin kuin enkelisijoittaja siitä huolimatta. Siis kaikki sijoittajat katsoo maailmaa, tai ainakin kaikki mitä minä tunnen, likipitäen ilman mitään maarajoja. Ja tämä on niin kuin yleensä käydään keskustelua niin kuin geopoliittisista asioista, mutta ne sijoittajat, joiden kanssa mä diilaan, niin ne ei yhtään mieti, että onko se hyvä sijoituskohde Lontoossa taikka San Franciscossa tai Tomskissa tai missä liian. Ja sillä tavalla se kilpailuareena on kyllä aidosti globaali, että ei saa mitään anteeksi siitä, että on Suomi tai on Ruotsi tai jotain muuta. Se on yksi, että siksi mä korostan tätä kilpailukykyasiaa. Niin kuin tänään todettiin, niin Venäjällä niin hallituksen edustajilla kuin kaikilla henkilöiden kanssa siellä on tekemisissä Suomesta on hyvä mielikuva. Ja nimenomaan Suomi tunnetaan niin kuin läntisessä puolessa Venäjää. Sitten jos me puhutaan Habarovskista, niin siellä Suomi tuntemus on jossain määrin rajallisempi. Tai Vladivostokissa. Eli siis lähtökohdat on hyvät. Mitä pitäisi tehdä? Pitää saada lisää suomalaisia yritysjohtajia ja poliitikkoja hiihtämään, marjastamaan, metsästämään, sienestämään venäläisten kollegoiden kanssa. Mä muistan, kun mä vuonna 1978 6-vuotiaana katsoin mustavalkoisesta televisiosta Kaitaisissa, kun Kekkonen hiihti. Ja mä mietin, että on se kova jätkä, että se hiihtää siellä. Ja toi politiikka on sieltä olla hyvä homma, kun siinä ei tarvitse kuin hiihtää. Ja pääsee residentiksi. Siitä huolimatta, kun siinä politiikassa maksetaan niin huonosti, niin menetin sen politiikan väliin ja siirryin tälle bisnespuolelle, mutta mä oon myöhemmin ymmärtänyt sen, miksi hiihdettiin. Ja se naurattaa se asia, mutta ilman henkilökohtaisia luottosuhteita ei tapahdu yhtään mitään missään idässä. Ja mä sanon näin siksi, että se on ihan sama Kiinassa. Venäläisyyteen kuuluu aito ystävyys, siihen ei liity niinkään enää vodkajuonti, mä en esimerkiksi juokka ollenkaan. Siihen ei liity korruptio, niin kuin voisi ajatella, vaan siihen liittyy ystävyys ja välittäminen, niin kuin me ymmärretään ystävyydelle. Suomalaiset on aika raadollisia. Mä sanoin tuossa aamulla isoisästäni teollisuusneuvos Kyösti Viljakaista, joka totesi aikanaan, että ainoastaan signaaliprosessointi on kaunista ja ihmisillä ei ole mitään väliä. Ja niistä lähdettiin tekemään Nokiaa. Jos näin ajatellaan, että kaikki hoidetaan fakta pohjalla, asialinjalla ja Excelillä, niin silloin ei kannata lähteä tekemään Venäjälle mitään. Kilpailukyky, faktat pitää olla kunnossa, mutta henkilökohtaiset suhteet pitää olla. Näin ollen lyhyt vastaus siihen kysymykseen. Me joroisiin kestää vain tunti 15 minuuttia Moskovasta, kun on tarpeeksi nopea kone. Ja näin ollen ei ole helppo, tai ei ole vaikea kutsua ihmisiä tänne, ei ole vaikea pyytää Saimaalle kalastamaan, ihan niitä aika paljon sinne meidän kentällä käykin niitä koneita. Mutta sitten täytyy olla jotain arvokasta, jotain sellaista, missä sä oot maailman paras. Ja totta kai luontoarvot ja kaikki nämä on tärkeitä, matkailu on tärkeitä, mutta vielä tärkeämpää on rakentaa henkilökohtaisia suhteita. Jota mukavasti Länsi-Savo lainasi, että mä sanoin, että kaikki suomalaiset poliitikot on laiskoja, niin haluan täsmentää tässä kohtaa, että onhan niitä myös ei-laiskoja poliitikkoja Suomessa.
mutta mä tarkoitin sillä sitä, että se on kovaa työtä. Siis se on kaikki ihmissuhteiden rakentaminen olennaista. Siitä pitää tehdä. Ja se ei onnistu, että sä käyt jossain seminaarissa tai pyörähdät pitämässä joku juhlapuheen, joka on valmiiksi kirjoitettu jossain. Siinä ei mitään suhteita rakenneta sillä tavalla, vaan sitä pitää tehdä. Ja sitten joku kysyy, että no, miten sä Pekka viitit mennä sinne ja tehdä niitä, rakentaa niitä suhteita. No, kyllä mä viitin, koska mä ajattelin tehdä bisnestä niiden kanssa. Et se on aika suoraviivainen lähestyminen. Ja sitten viimeinen, minkä halusin sanoa, niin tämä sanktiojuttu, vaikka se ei meidän agendassa tässä ole, niin jokainen toimittaja tässä tauolla kysyy, mitä mieltä mä oon sanktioista. Mä sanon, että mä en ole mikään ulkopoliittinen neuvonantaja, enkä mikään sanktioasiantuntija. Mutta mulle opetettiin Kaitaisten ala-asteella, että jos mä vedin jotain kollegaa pataan, siis tappelin, ei mulle opettaja käynyt sanomassa, että voitko lyödä uudestaan, vaan se sanoi, että mene juttelemaan sen kanssa. Ja jotenkin tuntuu, että tässä kriisissä on hyvin vähän sellaisia tahoja, jotka oikeasti edesauttaa sitä keskustelua. Jokainen päivä tätä kriisiä maksaa ihan järkyttävästi Euroopalle ja Suomelle, niin kaikki intressissä on lopettaa. Mutta tuskin se, että aina moksastaa ja sitten odotella, että tämä toinen tekee, niin mä olettaisin, että toinen lyö vielä kovempaa takaisin. Ei kuulosta oikein hyvältä strategialta. Kiitos. Kiitoksia. Jarkko Vuorinen, sinulla on nyt sitten kaikkien aikojen tilaisuus tyhjentää pajatso, missä Saimaan alue on maailman paras. Puhdas vesi. Se on yksinkertainen asia. Makean veren varastoista Saimaa on yksi merkittävimpiä maailmassa. Näin ollen, jos me halutaan tehdä tästä kiinnostava kohde, niin tämä puhdas vesi tulevina vuosina on 100% varmasti sellainen vahvuustekijä, että se tuo tänne investointeja. Toinen asia, mitä tässä on pyrkinyt muutaman kesän aikana selvittämään, on se, että täällä on elämyksiä löydettävissä. Tämä oikeasti tämä luonto on muuten sen verran poikkeuksellinen, monimuotoinen, että mä yhtään ihmettelen, että Wall Street Journal nimesi tämän yhdeksi 5 erikoisemmasta, kauneimmasta, kiinnostavammaksi järvialueeksi. Sitä tietoa me voimme hyödyntää, jos me ajattelemme näitä investointeja. Toinen asia on muuten se, että tulee mieleen, suomalaisilla on paljon tällaisia kesäasuntoja tuolla Espanjassa, Portugalissa, Floridassa ja niin edespäin. Milloinhan rupeaa tulemaan sitten englantilaisille tai sveitsiläisille tai ranskalaisille niitä kesäasuntoja tänne Saimaan rannalle? Mä luulen, että meillä olisi täällä tarjottavana vähän suurempaakin eksotiikkaa kuin mitä me löydetään Marbeliasta tai jostain tuolta päin. Tää on aika mielenkiintoinen pointti, kun ruvetaan ajattelemaan sitä asiaa toisinpäin. Ja mä väittäisin, että sitä kautta löydetään sitä investointihalukkuutta. Pitää kuitenkin muistaa, että me olemme myöskin esimerkiksi puun tuotannossa äärimmäisen hyvää aluetta. Siis me voimme löytää puusektorin liittyvää yritystoimintaa. Me emme ehkä niin hirveästi välttämättä halua tänne niin sanottua kaivannaisteollisuutta. Ei sitä nyt vastusteta, mutta sitäkin on mahdollista täällä tehdä täällä Saimaan alueella. Kyllä kaiken kaikkiaan muuten Saimaalla on sellaisia mahdollisuuksia, joita ei vielä ole hyödynnetty. Mä korostan edelleen, että mä voisin sanoa 3 kertaa puhdas vesi, puhdas vesi, puhdas vesi. Katsokaa, hyvät ystävät, se tulee olemaan se vahvuus. Ja tämä puhdas luonto yleisesti ottaen, josta syystä tämä Saimaan alue tullaan tuntemaan muuallakin kuin Euroopassa. Ja tässä vaiheessa on syntynyt kontakteja. Että haluttaisiin muuten esimerkiksi vaikka Savonlinnan kaupunkia ystävyyskaupungiksi jostain tuolta kauempaa sen tähden, että täällä löytyy sitä puhtautta ja sitä viihdyttävyyttä luonnon puolesta. Kiitoksia oikein paljon. Nyt tehdäänkin semmoinen pikakierros panelistien kesken siitä, että millä tavalla te osaisitte visioida, lähtien siitä, mitä tässä juuri sanottiin, minkälaista liiketoimintaa olisi mahdollista rakentaa tämän puhtaan veden konseptin varaan? Pekka Viljakainen aloittaa ja mennään koko remppa läpi. No, siis me
ainakin sen voi sanoa, että kaikki mikä liittyy elintarvikkeisiin, luonnonmukaiseen viljelyyn. Meillä jo kai tässä kaikki meidän ruoka melkein tuotetaan itse. Ja se on varmasti yksi semmoinen asia. Ruoka on yksi asia. Ja tietenkin siihen liittyvät matkailupalvelut, mutta elintarvikepuoli on ehdottomasti yksi juttu. No, eikö se puhdas vesi itsessään on vahva tuote? Että pullottamaan vaan. Palvelut laidasta laitaan. Ei pelkästään matkailua, vaan kaikki, mikä toisi jotakin lisäarvoa tänne tuleville ulkomaalaisille. No mä sanoisin sen, että nimenomaan palvelut ja tällaiset virkistymispalvelut, että vietä se vähän pidemmälle, että ei niin kuin anneta, että siinä on se järvi, tuossa on järvi, mene sinne ja käy uimassa ja tuu takaisin, vaan tehdään siihen semmoinen paketti, eli siinä on sauna, sitten siinä on semmoinen, että mitä pitää tehdä, kun käyt saunassa, käyt uimassa lenkin, yhtenä päivänä tämän pituisen, toisena päivänä toisen pituisen, niin on tuon verran vettä, sitten käyt ottaa jonkun savikylvyn, sitten meet jonnekin turvesuolle tarpoon, ja siitä kaikesta tehdään ohjelma sille onnettomalle eurooppalaiselle tai venäläiselle, joka on ihan stressin kyllästämä, eikä ole nähnyt elävää puuta viimeiseen 100 vuoteen. Mutta kun hän tulee sinne järven rannalle, hän ei yksin osaa enää tehdä mitään, koska hän ei tiedä, että no mitä tälle nyt sitten tehtäisiin. Siinä se nyt olisi. Ja siellä pitäisi nyt olla sitten se yrittäjä, joka tekee sen semmoisen palaa luontoon pakettiin. Minä tiedän, mikä se nimi sitten olisi. Ja sitten palataan takaisin virkistäytyneenä, uineena, mutta ohjatusti, koska ihminen on sen verran urbanistunut, että hän ei osaa enää niin kuin käyttää niitä luonnon tuotteita siinä sillä tavalla, kun niitä pitäisi. Ja mä luulisin, että näin myöskin ihmiset, jotka pelkää tällaista, mä oon kanssa tämmöinen hyttyspelkonen ja en tykkää mistään niin kuin metsiköistä hirveästi enää valitettavasti, niin jos siinä on jotain pientä niin kuin sellaista mukavuutta vieressä myös, niin sillä saadaan paljon enemmän ihmisiä tulemaan. Että kaiken niin kuin luonnonläheisen ei tarvitse välttämättä olla hirveän askeettista. Mutta ei se tarvitse mikään paadenkaan olla. Että siitä välistä jotain mun mielestä istuisi tänne aika hyvin. Kiitoksia. Tarvitaan siis uusi ammattinimike, joka on veden käytön ohjaaja. Pekka. Joo, siis tämä liittyy juuri varmaan tähän palvelutarjontaan. Että pitää keksiä uusia ammatteja ja yksi tällainen on juuri tällainen saimaalaisessa luonnossa pärjääminen ja siitä niin kuin mahdollisimman suuria hyötyjä ja elämysten irtisaaminen. Pitäen ihan mielessä ne pointit, jotka tällä meidän tanskalaisella puhujalla oli tästä mielenterveydestä ja sen kohentamisesta nimenomaan luontoelämysten kautta. Että mä oon aivan varma, että hän puhuu täyttä asiaa siinä, että mikään ei tee ihmiselle parempaa kuin puhtaassa luonnossa liikkuminen. Okei, ohjatusti tai neuvotusti. Mutta näen ne varmaan ne Saimaan menestystekijät on siis vesi, metsä, kulttuuri. Niitä sieltä kun lähdetään kehittämään, niin mahdollisuuksia on siis runsaasti. Ja sitten on kysymys, että mistä löytyy rahat ja asiakkaat. Ja mä luulen, että niitä on kyllä maailmalla runsaasti. Haluaako joku vielä, Pekka Viljakainen? Sen haluaisin sanoa havaintona. En halua sanoa vaan lyhyesti, että suomalaiset on huonoja markkinoimaa, mutta nyt otan ihan konkreettisesti tämän Venäjän ja Venäjän sanotaan keskiluokka, joka on 10 miljoonia ihmisiä. Ja mä oon nyt tuonut tänä kesänä, ehkä 5-60 kollegaa on käynyt tuolla Joroisissa. Heistä jokainen on siinä iässä, että heillä on perhe, he miettii lomakohteita. He on kohtuullisen valveutuneita ihmisiä, heillä on kohtuullisen hyvä kielitaito ja he ei kuitenkaan tiennyt käytännössä mitään Suomesta. Siis ties Suomesta, mutta näistä matkailumahdollisuuksista ei tiennyt yhtään mitään. Osa on Pietarin poikia, tyttöjä, osa on vähän kauempaa, mutta mä vaan sanoisin sen, että on tietysti helppo sanoa, että ruvetaan markkinoimaan, mutta kyllä, jos sanotaan tämmöinen niin kuin ylempi keskiluokka valveutunut ihminen, joka haluaa tulla tänne, ei tiedä, mistä saa venäjän kielellä palvelua esimerkiksi. Mä en puhu nyt viisumihakemisesta, vaan minkälaisia palveluita täällä. Niin kyllä jotain niin kuin tässä Team Finland-markkinoinnissa on niin kuin pielessä. Et sanotaan, että pitää tehdä kohdennettua mainontaa. Kyllä varmasti pitääkin tehdä markkinointia, mutta kyllä voisi tehdä jotain sellaista, että jokainen Nevski-prospektilla tietäisi, että kohta alkaa sieni- ja marjastusaika Saimaalla. Ja että niitä saa poimia täältä. Koska sikäli kun mä oon ymmärtänyt, ja tämä on mulle suurin mystiikka venäläisyydessä, että jo ensimmäisessä palaverissa Kremlissä 6 vuotta sitten, niin kesken palaverin mutta kysyttiin, että
että Pekka, do you have mushrooms? Ja mä luulin, että tää on tämmönen joku tämmönen koodisana, niin kuin, että mä kysyin mun neuvoantajilta, että onko tää joku tämmönen niin kuin tietotekniikkasana, että mä näytän tyhmältä. Niin mulle sanoi neuvoantaja, että se on sieni. Mä sanoin, että on meille sieniä, tää конечно. Ja siis tästä syystä niin se markkinointi, mitä meillä nyt on, on kyllä aika heikkoa. En tiedä, kuka siitä on tässä Suomi Oy:ssä vastuussa, mutta markkinointijohtaja pitäisi saada tää kenkään. No niin, siellä tulee toinen uusi, tai ei niin uusi, sienineuvojia venäjän kielellä. Sitten. Joo, olin tuossa 3 viikkoa sitten semmoisessa tapahtumassa kuin Sulkavan soutu, ja siellä Saimaalla yli 5000 ihmistä kierteli yhtä saarta. Ja sitten jälkikäteen mä ymmärsin, että mistä oli kysymys, laitettiin hullut paremmuusjärjestykseen. Mutta tapahtumanahan se on aivan loistava, ihan poikkeuksellinen, ja pääsin vasta ensimmäistä kertaa, mutta jossakin heikkona hetkenä sitten lupasin kuulemaan, että tulen toistikin. Eli tällaisia tapahtumia täällä on, ja näitä täytyisi tietenkin nostaa esille. Mä luulen, että naapurimaastakin löytyisi muutamia muita hulluja kanssa kuin minä tuonne seuraavalle kierrokselle. Kiitoksia. Nyt tässä kohtaa annamme puheenvuoron sinne yleisöön. Tuonne on tullut muutama kysymys tai ainakin ajatus tuonne seinälle, jota ajattelin vielä testata näillä panelisteilla, mutta sitä ennen, onko yleisössä jotain sellaista polttavaa tarvetta, että heti halutaan kysyä panelisteilta, koska meidän aikamme myös täällä paneelissa alkaa pikkuhiljaa loppua. Nyt on ainutlaatuinen tilaisuus. Siellä takana oleva. Tulkien takia toistan lyhyesti tämän punkaharjulaisen yrittäjän, matkailuyrittäjän kysymyksen. Kysymys koski siis sitä, että kun tämä sesonki Suomessa on niin lyhyt nimenomaan matkailuyrittäjän kannalta, 6 viikkoa alkaen juhannuksesta, niin olisiko mitään tehtävissä, että tätä sesonkia voitaisiin pidentää niin, että myös keskieurooppalaiseen lomakauteen, joka yleensä on siis elokuussa, niin silloin lomalla olevat keskieurooppalaiset turistit voisivat hyödyntää näitä tämän alueen palveluita, mikä merkitsisi siis toisin sanoen jonkunnäköistä justeerausta esimerkiksi koulujen alkamisajan päättymiseen näin tämän suhteen. En tiedä, kuka täällä paneelissa on erityisen pätevä tähän vastaavaan, mutta kun tiedän, ole hyvä. En ole pätevä vastaamaan, mutta tiedän historiasta, että omalla järjestöurallani ainakin 3 tai peräti 4 kertaa tästä on tehty aloite. Ja esimerkiksi aikanaan Etelä-Savon kauppakamari, silloin kauppaneuvos Laukkasen johdolla hyvin aktiivisesti ajettiin tätä asiaa. Ja joka kerta se on tössännyt sinne, en tiedä, sen laiskoja vai muita poliitikkoja, poliittiseen päätöksentekoon. Siellä se ei ole edennyt. Et tästä on monta selvitystä juuri näistä kysyjän mainitsemista eduista johtuen, että saataisiin sitä kautta edes ne 2 viikkoa pidemmälle. Mutta valitettavasti tällaista tahtoa tuolla poliittisella rintamalla ei tähän mennessä ole, mutta ehkä nyt seuraava eduskunta tekee tämmöisen ratkaisevan päätöksen. Hallitusohjelmassa lukee heti aluksi tällainen. Niin pitää sillä tavalla sanoa, että tämä menee vielä hullumpaan suuntaan. Nyt ensi viikolla torstaina alkaa koulu. Eli nyt mennään täällä vielä viikkoa aikaisemmin kuin jossain muualla. Että ei se nyt ainakaan meidän kannaltamme ole todellakaan hyvä asia, että meillä ikään kuin kesälomaa lyhennetään. Tässä on niin kuin niin suuri ristiriita kuin olla voi, että etelässä alkaa koulu viikkoa myöhemmin, joka ei ole sitä niin sanottua sesonkimatkailualuetta, niin kuin taas tämä Savonlinnan seutu esimerkiksi on ja Etelä-Savo on. Toinen asia, mikä tuli tässä mieleen, on se, että kun puhuttiin tästä, mitä mahdollisuuksia on, niin mä oon joskus käynyt muutama vuosi sitten Campbell Riverillä tuolla Vancouver Islandilla kalastamassa. Ja mä olin aivan haltioissani siitä, että 3 tunnissa tuli 9 fisua ylös. Mä olin muuten viime viikon tiistaina täällä erään kalastusyrittäjän kanssa kalastamassa kuumimpaan aikaan päivästä. Vähän runsaassa 2 tunnissa tuli muuten 9 fisua täälläkin. 5 haukea, 2 ahventa, 2 kuhaa ja ihan kunnon kokoisia. Tämä on muuten yksi asia, joka pitää muistaa. Ei sitä tarvitse mennä maailman toiselle puolelle kalastamaan. Se löytyy ihan samalla tavalla täältä. Meillä näyttää olevan
oikeasti niin paljon ja hyvää kalaa, että se antaa muuten mahdollisuuksia hyvin paljon. Mä haluan sanoa tästä kausiasiasta sellaisen, niin kuin tiedätte, Venäjällä nämä kaudet menee hieman eri tavalla, joka on hyvä suomalaisen matkailuelinkeinon kannalta. Eli siis tammikuun 2 ensimmäistä viikkoa on lomaa, sitten toukokuun 2 ensimmäistä viikkoa, kun on karkeasti ihmiset on lomalla, ja sitten elo-syyskuun vaihteessa. Ja mä olen kaikesta tästä samaa mieltä, että tätä koulun alkua voisi muuttaa, mutta haluan kertoa sellaisen jutun. Eräs kollegani, varaministeri, kysyi multa, että Pekka, mihin sitä kannattaisi mennä lomalle? Mä sanoin, että meepä Savonlinnaan. Ja tämä oli siis helmikuussa, ja hän sanoi, että mene sitten kesällä. Ja hänelle kesä alkaa, kun tulee May Holiday, siis ensimmäinen toukokuuta. Hän soittaa sitten 3. päivä Savonlinnan tuosta torilta, 3. toukokuuta, ja sanoi, että tämä Savonlinna on ihan tyhjä. Täällä ei ole mitään. Mä sanoin, että eihän me määritelty, milloin se on se kesä alkaa, mutta mä vaan tarkoitan sillä sitä, että myös tämä kausiasia on hieman laajempi käsite, että se on elo-syyskuu, jos halutaan saada toukokuussa turisteja, silloin pitää olla palvelut täällä, puhumattakaan siitä tammikuun alusta, että siksi tämä on laajempi kuin vain yksi elokuun puoliväli. Kiitoksia. Nyt kysyisin, viitaten yhteen ajatukseen, joka on tuolla teidän takana seinältä, kysyisin näiltä meidän naispuolisilta panelisteilta monemmilta. Siellä sanottiin, että varsinkin tulevaisuudessa Saimaan kanava tulee olemaan tämän alueen elinkeinoelämän keskeinen tekijä. Millä tavalla Saimaan kanava näyttäytyy teidän näkökulmasta ja sen merkitys ja mahdollisuudet? No Mirja on mulle, mä oon aika huono kommentoimaan tätä, siis 30 vuotta asunut ei-Suomessa, käynyt kerran kanavaristeilyllä. No siitä tulee laivoja läpi, sieltä tuodaan puuta, sieltä tuodaan tavaraa, varmaan olisi vähän huono, jos se menisi kiinni. Pystyykö siellä niin kuin fyysisesti kuljettamaan mitään lisää? En osaa sanoa, en tiedä sen kapasiteetteja, en ole niin kuin logistikko. Mutta sitähän tarvitaan puun ja muun kuljetukseen, että kyllä se nyt ainakin pitää se yllä siinä, että ei sitä saa siitä kiinni laittaa toistaiseksi, ennen kuin niitä opitaan jotenkin muuten, minä tiedä, ionisoimaan taivaalle ja tuomaan takaisin sitten muuten fyysisesti kuljettamatta. Onko niin, että SOK kaltaisen yrityksen kannalta Saimaan kanavalla ei ole niin kuin kuljetusmielessä merkitystä, teidän tavaroiden kuljetus? Meidän kaikki kuljetukset tulee maakuljetuksena. Ja sitten? Kyllä mä lähtisin sitä Saimaan kanavaa hyödyntämään nimenomaan matkailun puitteissa tarjoamalla samanlaista, mitä tarjotaan jollakin Karibian merellä tai Välimerellä, risteilyä all inclusive, vähän paremmissa puitteissa, ei mitään eväsretkiä, vaan ihan oikeasti palveluita ja ehkä useammankin päivän retkiä lähtien Savonlinnasta tai Lappeenrannasta ja päätyen Viipuriin ja sitten takaisin. Eli ottaa mallia tuolta suuresta maailmasta, tarjota samanlaista pakettia, pitkiä viikonloppuja. Eli kyllä se matkailu tuossa Saimaan kanavalla olisi sellainen mahdollisuus, jota voisi paremminkin hyödyntää. Siellä toki on risteilyä jo nyt, mutta se on tällaista vähän vaatimattomampaa, mikäli mä olen ymmärtänyt. Eli tämmöistä all inclusive matkailua, johon kuuluu sitten kaikki ruokailut ja huvitukset ynnä muut. Kiitoksia. Nyt alkaa meidänkin aikamme tässä paneelissa olla käytetty ja on sovittu, että Jarkko Vuorinen tässä vetää yhteen tämän jälkeen heti sen, mitä kaikkea tänä päivänä on kuultu ja saatu aikaiseksi, ja tämän puheenvuoron aika on nyt. Okei. Ensinnäkin täytyy sanoa niin, että me saimme mielikuvia, mitä pitää tehdä. Me saimme mielikuvia siitä, että miten uusilla ideoilla, uusilla tavoilla, mitä ideoita voidaan kehittää. Me keskustelimme myöskin siitä, että mitä näillä sanktioilla voi olla merkitystä, mutta sinänsä vastausta ei saatu siihen kysymykseen. Eikä tietysti ole helppoakaan saada, koska niitä on tullut ihan viime hetkellä lisää ja niin edespäin. Joten näihin kysymyksiin tässä Venäjän ja Suomen välillä oleviin kysymyksiin me emme kovin paljon saaneet vastauksia. Sen saamme kyllä tietää, että miten paljon
tätä vaihtoa, esimerkiksi turistivaihtoa ja kaikkea muuta tapahtuu tässä välillä. Mutta tuli tästä Saimaan kanavasta mieleen, että mä asun nykyään tuon pitkän Pihlajaveden rannalla pysyvästi ja mä katson niitä laivoja, mitkä menee siitä. Siinä muuten kulkee yllättävän paljon laivoja, eli se Saimaan kanava on varmasti varsin merkityksellinen asia. Ja tästä syystä ehkä se ei tiedetäkään, että miten paljon sillä on muuta merkitystä kuin matkailullista merkitystä. Ja voi sanoa sillä tavalla, että siitä syystä esimerkiksi, jotta tämä vesitiemahdollisuus on olemassa, niin muuten tässä maakunnassa on vielä olemassa kaava, joka mahdollistaisi sen, että jos meillä ei olisi Saimaan kanavaa käytössä, niin Kymijoen kautta tehtäisiin kanava. Tämä on sellainen mielenkiintoinen pointti, että se on siis mahdollisuutena säilytetty sen tähden, että meillä pitää ehdottomasti tämä vesiyhteys mereen olla. Ja mä väittäisin, että se asia on se, josta me tulemme varmasti tulevina vuosina puhumaan. Ja sitten mä voin sanoa jo tässä vaiheessa, ensi vuoden Saimaa Summit on muuten 37. Sen teemoina on yhteistyö Pietarin seudun ja Savonlinnan seudun välillä, Saimaa mahdollisuudet edelleen ja sitten terveysmatkailu. Eli kun me mietitään sitä, kun meillä on tämmöinen kuin Saimaa Business Club olemassa, me on sitä kautta mietitty, siinä on sekä venäläisiä että suomalaisia siinä hallituksessa, me on mietitty sitä, että mitkä tekijät on vahvuuksia täällä Saimaalla. Niin meihin uskotaan, että meillä on puhdasta ruokaa, meillä on turvallista olla täällä. Näin ollen tämä mahdollisuus lisätä tällaista fyysiseen ja henkiseen hyvinvointiin liittyvää vuorovaikutusta, niin se on todella konkreettista ja se jo tulisi varmasti toimimaan. Eli tästä syystä meillä on tässä vaiheessa jo tiedossa päivämäärä ja aiheet. Ja toivotaan, että me saamme ohjelman nyt tänä vuonna valmiiksi, silloin tietysti meille tulee se haaste, että jos tulee taas eskaloitu jotain aktiivisia ongelmia, akuuttia ongelmia, niin meillä ei sitten ihan heti olekaan mahdollista sitä ohjelmaa vaihtaa, kun se on jo tässä vaiheessa määritellä tavalla lyöty lukkoon, mutta me toivomme muuten, että nämä eskaloitumiset menisivät mahdollisimman nopeasti ohi. Kiitoksia. Me päätämme tämän Saimaa Summitin seminaariosuuden tähän.